Office 365 pääset käyttämään mistä laitteesta tahansa, kunhan sinulla on EduVaasafi tai Vaasafi-tunnus. Jotta pääsisit käyttämään sitä selaimen kautta, avaa selain ja kirjoita seuraava osoite. Eli outlook.com kautta edu.vaasa.fi tai vaihtoehtoisesti outlook.com kautta vaasa.fi. Kirjaudu sisään tunnuksellasi, jota käytät sähköpostissa. Oletuksena aukeaa sähköposti. Office 365 löytyy muitakin ohjelmia ja toimintoja kuin pelkkä sähköposti. Sähköpostista pääset tästä näppärästi siirtymään kalenteriin. Ja samassa rivissä on yhteystiedot ja tehtävät. Tämän täpän alta löytyy sitten muut toiminnot. OneDrive on kova levysi tai USB-muistitikkusi pilvessä, johon pääset käsiksi ihan mistä laitteesta vaan. Tämän täpän alta löytyy muita toimintoja. Tämän täpän alta löytyy Office 365 muut toiminnot. Outlook on siis sähköposti, kalenteri, yhteystiedot ja tehtävät. OneDrive taas on kova levysi tai tallennuspaikkasi pilvessä, johon pääset käsiksi mistä vaan. Eli sinun ei tarvitse olla työpaikallasi, vaan löydät tiedostosi kotoa puhelimen kautta tai mistä vaan. Tämä on myöskin se paikka, missä kaikki tiedostosi varmuus kopioidaan. Tekstikäsittely löytyy täältä. Taulukko laskenta, PowerPoint, OneNote, kuten myös Teams ja Sway. Täältä löytyy myös muita toimintoja, jos näitä tarvitsee. Kun avataan esimerkiksi Word, niin se aukeaa aina uudessa välilehdessä. Eli voit siirtyä sähköpostista kalenteriin ja edelleen Wordiin näiden täppien avulla. Word näyttää tässä selaimessa samanlaiselta kuin työpöytäversio, vaikka tässä
käyttöliittymä ja toiminnot ovat riisuttuja. Työpöytäsovelluksessa voit tehdä paljon enemmän, mutta tavallisessa käytössä tämä selainpohjainen riittää hyvin pitkälti. Jos haluat asentaa täydellisen Office-paketin omalle koneelle, menettele näin. Mene oman kuvakkeen kautta, valitse oma tili. Valitse täppä omat asennukset ja asenna Office. Voit asentaa maksimissaan 5 eri laitteeseen. Suurin ero Officen